Onneksi sä oot nyrkkeyssäkin takana. Niin. Mene sinne. This calls for Gimme 5 ja kuvaat tämän Gimme 5. Onko se loppu tänne? Ja kunnolla. Mutta tehdään se mun järkistä. No, mene sitten tekee vaikka väärinväristä. Kuvaanko mä tonkin? Joo, vaan. Älä nyt katso me. Faster. Näin. Okei. Kuvaan. Sen takia oikeesti sekin vois velvoilla pidemmän. Eikä me näytä sulle sitä kuvaa, jos et oo tyytyväinen, niin sitten... Ai siis sä editoit sen niin? Niin. Nyt pitää olla varovainen. Just sä pitää välttää eturuolla, tuolla versio YouTubeen. Ihan erikseen. Nope. Kaikkea maailman hakutanoilla, että mahdollisimman muuta löytää. Luuletko sä, että mulla kiinnostusta laittaisin kulutusjälleen? Missä sitten työssä? Jos haluat trolleilla. No. Pitää keksiä jotain oikein huvittavaa kuvaa sinne vähän. Mutta minkä takia se on kohta? En mä tiedä. Ehkä mulla on vähän niinku semmonen Tarantino-fetissi, että kun elokuvassa pitää olla saunakohta. Kertoo, että se on suomalainen. Se on suomalainen. Taisi tehdä kiinalainen elokuva. Sitten Kuvaan. Onnehan, jos on joku paikka. niin, mutta sä voit syödä sitäkin tossa kuvassa. No vaikka joku biisi. Mites sun armeija meni? Se ei tuu tähän kohtaan. Ai, mitä tähän tulee? Ei muuta. Aivan. Voit laittaa pois. Joo, nimittäin Katsokaa maailmaa. Vihreää leipää. onko tyyli joo? Päätin miten tehkää elokuva. Tämä menee YouTubeen, niin se on sinusta kiinni, että millä tavalla sinä haluat, että ne näkee sinua. Chatkit jaloilla. Missä se on? Se tekee kissat yli. Kuvaan. Yleistää sieltä sitten siihen. Vitsi, taisi olla hyvä ja sen kanssa löydennyt. Ja hekö eivät ole mene sekin kuva. Ja hekö eivät ole kissa-ihmisiä. Miksi et taito noin hyvin? Miksi et taito noin hyvin? Ai, en pese noin hyvin. Mess of the Ancients. Jee. Ei. Se oli valmiiksi tässä tietokoneen päällä. Kukaan ei ihmetellyt mitään. Fuck yeah. Vähän. Mitä mieltä oot minusta? No minun mielestä sinä olet hyvä tyyppi. Ei kun ota sinun uudestaan. Ollaan on. Hyvä! Inter voi vaikuttamaan huumorin tai... Ei sitten mun mielestä... Yes! Kunnon ninja-actionia. Okei, tää on vähän tyhmää, mutta tehdään vaan. Ai niinku nyt. On tarkemmin mies. No. Kuva!
Oli mukava käydä olla. Minä panen sinua jona jotain. Oli mukava olla käymässä ja fun as always. Yeah. That fucking car is a piece of shit. Breaking our audio and shit. Seuraa kameralla. Ja. Saatana! Music. You're really doing music. Niin. Ole. Vittu. Laitanta. Go! Mua ei tarvita niin vedän aina. Onko? Mitä vittua? Laita ovi sitä kiinni. Miksi me ottaisimme juuri sinut tänne töihin? Onks kamera kestää, niin I'm all good. Hooray, I'm made of spikes. Yes! Miksi videopelaaminen on kiva?